Jupetit 38 taas vauhdissa. Kohta lähestyy 30 tilaa ja niin mietin silin syöntihaasteen. Sumppi ei uskaltanut tehdä, sumppi sitä fuffeli. Mutta minä uskallan sen tehdä luultavasti. Niin. Mutta mitä teille katsojille, Johanille, kaveleille? Mitä teille kuuluu? Niin, laittakaa sinne alas jotain hyvää kommenttia. Ja ei mitään epämiellyttävää. Mutta kumminkin. Taas ollaan, huomaatte, on jossain ouvossa paikassa. No ette te kyllä huomaa, mutta aivan sama. Tällaista siellä on yövalo. Yövalo. Siinä on kaverin piilustus, tai se on saanut sen varmaan jotain, koska siinä lukee Villelle ja Artulle. Mutta kumminkin. Laittakaa... Laittakaa kivoja kommentteja ja aiheita, videon aiheita, mitä voin tehdä. Mie varmaan aloitan, kun tuo PO3 saan, niin mie aloitan siitä Let's Playin ehkä luultavasti sille pelikanavalle. Niin, huppari, aiduvat. I fund on päällä. Yo man. Joo, mutta tosiaan. Mie varmaan aloitan sen. Mie on täällä oudossa paikassa. Mie löysin toisenkin piiristuksen tuolta. Kene ihme pelkämätö. Vitulla. Joo, niin. Ai saatana. Niin. Mutta kumminkin voisi alkaa pikkuhiljaa ja lopetella. Ei tää varmaan enää kyllä muuta. Paitsi ootahan. Nyt zoomia. Siellä on joku pullo. Mitä? Niin. No. Ei haittaa nuo meluäänet tuossa. Kaverit pellaa. Ollaan taas kaverilla, kuvan taas video. Osa 3. Tykätkää, kommentoikaa. Ja mikä tärkeintä, muistakaa tilata. Ja muistakaa jakaa kavereillennekin tämän kanavan. Se oli Jupetits 38. Moikka!